tervetuloa lentokapteeni Kakon elämysmatkalle Planiikilla Elijärven ylle. Ihaa! Keli on mitä suotuisin ja korkojakin näyttää löytyvän. 2 tuntia tässä ollaan lennetty ja lentokorkeutemme on 1100 metriä ja arvioitu lentoaika on niin kauan kuin perse kestää, ettei perse puudu taikka rattu, jompikumpi. Ylhäällähän kyllä pysytään. Ja junassa on myös lastenhoitovaunu, missä voitte lämmittää maitopullot. Onko Jussilla kiva? Jee! Joo, mukana.